Se on moikka kaikki. Se on Nautamäen täällä taas, terve. Ja tänään mulla on teille hyvin epätavallinen video, mistä mut... Ja musta tuntuu, että kukaan tubettaja ei ole tehnyt ikinä tämmöstä videota, ainakaan Suomessa. Niin juu. Aloitetaan pidemmittä puheitta, tai no, ei vielä aloittaa. Siis tänään me saatiin tuosta naapurista pikkusen puita, ja tänään me testaan kirveitä. Mikä kirves on paras? Meillä on tämmönen pikkukirves. Oho. Mikä ei ole hirveän hyvä, kun sitä on käytetty moniin tarkoituksiin. Sitten meillä on tää mun Basic Day -kirves. Mä käytän tätä joka päivä, kun kirvestä tarvitaan. Ja sit on tää niinku isompi koko kirves. Tääkin on aika siisti mun mielestä. Tää on ihan sama kuin noi vanhemmat kirvet, mutta tää on vaan paljon isompi. Siis tää on iso kirves. Mutta viimeisin on isoin kirves. Tää ei paina hirveen paljon, mutta on ihan sairaan iso. Se ei edes mahu mun skriimiin. Aika iso. Tää on mun mielestä siistein. Vaikka mä tätä juurikaan käytä. Joka tapauksessa, niin meillä nyt näitä puita on ja video on kasassa. Saa pari puut ja tsekataan, mikä näistä kirveistä on paras. Mä sanon, että mun oma on paras varmaan. Noniin. Ja aloitetaan pikkukirveestä. Eli tästä kirveestä. Pitäisikö mun tehdä tämmösen kirveenkaanin video? Uudestaan! Pois laskuista. Ups. Siis. Tämä video on oikein hyvä. Tää kirves. Joo, sitten siirrytään toiseksi suurimpaan kirvekseen. Eli tää on siis mun kirves. Tää on mun ikioma kirves. Kertokaa kommenteissa, jos teillä on oma kirves. Lasketteko tätä huonoksi? Mun mielestä tää on hyvä kirves. Pelaapas niinku uudestaan. Nyt pieni halkeama, mutta silti aivan sama halkea helpompi. Oh, herra. Täällä on pihkaa sisällä. Täällä on ihmistä sisällä, mutta täällä on pihkaa sisällä. Ei ihmistä, vaan pihkaa. Tässä on puu. Ups. Juu. Se meni ihan kivasti. Joo, siirrytään seuraavaan puuhun. Okei. Hyvä, tää on hyvä kirves. Tai äskeinen kirves meni häpeä lankulle, mutta tää kirves ei mene. Se menee tohon mun viereen. Ja sitten mennään isompiin kirveisiin. Tää painaa paljon enemmän kuin toi isoin. Se osui siihen, mutta se ei osunut hirveän hyvin. Tästä tuli nyt niinku suu. Tai hessanpönttö. Okei, tästä ei kyllä tullut paljon hyvää, mutta no, kokeillaanpas toinen isku. Ihan vaan kertakiellon päälle. Okei, mutta tää kirves. Jos menee nyt ykkösellä koko puu. Eli siis ykkösellä mä tarkoitan, että puu menee niinku kahti yhdellä iskulla. Niin se on nyt niinku tästä kiinni. Jos se ei mene, niin sitten se menee häpeä. Mutta jos se menee, niin sitten se menee tuohon mun vieraan ylpeyskammioon. Ei lähe lekkää.
hirve, sä oot huono. Tai sit mä oon vaan heikko. Kukaan ei ikinä tiedä. Okei, no. Pirjon tai puu. Sori, mutta tää menee nyt häpeä lankulle. Ja sitten mennään isoon poikaan. Ai tää on niin mun lempparikirves. Niin mun lempparikirves. Juu. Tää on siis niin mun lempparikirves. No niin, siitähän tuli heti puunpala. Aika pieni, mutta silti puunpala. Nice. Mutta tässä on silti vielä puuta jäljellä, niin eihän nyt heitä hyvää kirvettä. Mutta tää menee tohon ylpeyskammioon, tai no mikä se nyt onkaan. Yksi isku vielä. Yksi pieni isku. Yksi isku. Yksi isku. Ja se on nyt tästä kiinni. Tykkäänkö tästä kirvestä vai en? Oho. No. Kyllähän tähän tuli ihan hyvä jälki, että... No, olisi siitä voinut tulla parempikin, mutta... Kyllä. Kaksi kirvestä meni... No, jatkoon niin sanotusti. Ja kaksi... tuhoutui. Eli... Jos tykkäsit videosta yhtä paljon kuin mä tykkäsin tämän videon tekemisestä, niin näytä se painamalla sitä peukkua. Ja pidemmittä puheitta, tilatkaa kanava, jakakaa video, ei muuta. Se on Nautomania, moi!